Vauvahaave meditaatio, harjoitus 4. Seiso tukevassa asennossa, selkä suorana ja polvet joustavina. Rentouta hartiat ja hidasta hengitystäsi. Pane merkille, miltä hengitys tuntuu sierainten ympäristössä. Aloita sahausliike ja sulje silmäsi. Kiinnitä huomiosi jalkapohjiisi. Miltä ne tuntuvat lattiaa vasten? Tiedosta sitten nilkkasi. Miltä liike tuntuu? Keskity seuraavaksi polviisi. Miltä vaatteet tuntuvat ihoasi vasten? Kiinnitä huomiosi lantion pohjaasi. Miltä liike tuntuu sillä alueella? Pidä huomio lantion pohjassa ja rentouta lonkkasi. Miten liike muuttuu? Seiso nyt paikallasi, polvet joustavina. Voit asettaa kätesi alavatsalle, häpyluun yläpuolelle. Näitä alavatsan lihaksia käyttäen, vedä alavatsa sisään siten, että lantion pohja kallistuu eteen. Rentouta sitten lihakset ja päästä lantio neutraaliin asentoon. Jatka tätä liikettä omaan tahtiisi.
Tiedosta, kuinka lantion pohjan lihakset osallistuvat liikkeeseen. Seiso nyt paikallasi polvet joustavina. Pyöritä nyt lantiotasi käyttäen polviasi ja alavatsan lihaksia. Kiinnitä huomiosi alavatsaasi. Teetkö liikkeen alavatsan lihaksilla vai käytätkö apuna selän lihaksia? Vaihda nyt liikkeen suuntaa. Tuntuuko jompikumpi suunta luonnollisemmalta? Seiso nyt paikallasi, avaa silmäsi ja käy istumaan mukavaan asentoon. Voit pitää käsiä sylissäsi tai missä niitä on mukava pitää. Sulje silmäsi hengitä hitaasti sisään ja ulos. Keskity tuntemuksiin sierainten ympäristössä. Tunne, miten sisään hengittäessä ilma tuntuu viileältä ja kuivalta ja ulos hengittäessä lämpimältä ja kostealta. Jos huomaat ajatustesi harhailevan, onnittele itseäsi siitä, että huomasit sen ja anna ajatuksen mennä. Keskity vain hengitykseen, minun ääneeni, tähän musiikkiin.
tiedosta ääretön tyhjyys kaukana ympärilläsi. Kuinka syvälle mustuus ulottuu? Ole siitä vielä tietoisempi. Ole tietoinen äärettömästä avaruudesta takanasi. Tunne se. Ole tietoinen siitä. Kuinka pitkälle loputon avaruus ulottuu takanasi? Tässä syvyydessä. Ole tietoinen loputtomasta avaruudesta sivuillasi. Tunne se. Ole vielä tietoisempi siitä. Se on sisälläsi ja kaikkialla ympärilläsi. Mustuudessa. Tule pimeydeksi. Syvyydessä.
Tämä avaruus on tilan ja ajan tuolla puolen, missä kaikki mahdollisuudet ovat olemassa. Kiinnitä nyt huomiosi rintaasi sen keskelle. Voit nostaa käden rinnallesi tai antaa käsien levätä. Hengitä sisään sydämen taakse ja hengitä ulos sydämen edestä. Jatka hengittämistä sydämen kautta ja tunne kehosi sisällä oleva energia. Laajenna sisälläsi tuntemaasi energiaa sormenpäihisi ja varpaisiisi. Tunnetko sormiesi ja varpaidesi kihelmöivän? Silmät yhä suljettuina, nosta katsettasi yläviistoon. Kuvittele ja tunne, että jotain ihanaa on tapahtumaisillaan. Tunne innostus ja ilo kehossasi. Näe nyt kädessäsi oleva raskaustesti. Se on positiivinen. Näe, kuinka reagoit positiiviseen raskaustestiin. Ja tee nyt fyysisesti samoin. Tuntien kiitollisuutta ja iloa, siirry ajassa eteenpäin. Pidät sinun sylissäsi sinun omaa vauvaasi. Näe sinun vauvasi suloiset kasvot.
kuule sinun vauvasi ääntely. Haista sinun vauvasi tuoksu. Tunne sinun vauvasi lämpö ja paino sinun käsivarsillasi. Mistä haaveilet nyt? Tiedosta taas huone ympärilläsi, tuoli millä istut ja voit omaan tahtiin avata silmäsi.